Ketterät menetelmät ovat parantaneet useimpien organisaatioiden ohjelmistokehityksen tehokkuutta ja nopeutta merkittävästi. Ketterät menetelmät eivät kuitenkaan aina ole parantaneet ohjelmistojen laatua. Nopea kehityssykli johtaa helposti hätäisesti tehtyihin ratkaisuihin, joita ei ole aina helppo refaktoroida kuntoon. Asiakaskeskeisyys voi myös johtaa väärin valintoihin laadun tai pitkän tähtäyksen tavoitteiden suhteen. Laatu ei myöskään ole useinkaan ketterien tiimien agendalla. Laatuvalvontaa pidetään vanhanaikaisena ja turhana overheadinä. Useimmat ketterät kehitystiimit voivat parantaa kykyään tuottaa hyvälaatuisia ohjelmistoja ottamalla käyttöön 3 keinoa, jotka ohjaavat kehitystyötä parempaan laatuun. Ensinnäkin, laaditaan asiakkaan kanssa laatumalli, joka määrittää asiakkaan laatutekijät ja ohjaa backlogin priorisointia. Toiseksi, ketterän tiimin kyvykkyyksien kehittämiselle tehdään roadmap, joka puolestaan ohjaa retrospektien tulosten priorisointia. Kolmanneksi, kokeneimmalle Scrum Masterille annetaan vastuu ketterän kehittämisen kyvykkyyksien kehittämisestä. Hänen tehtävänään on huolehtia siitä, että ketterien tiimien kokemus ja osaaminen kumuloituu ja parantaa kaikkien tiimien kykyä tuottaa parempaa laatua. Jos haluat, että oma ketterä tiimisi pystyy tuottamaan parempaa laatua projekteissaan, ole yhteydessä meihin tai osallistu Tivian järjestämään kurssiin Ketterät laadunhallinnan tekniikat.